tosiaan, mä tulen itse kertomaan teille vähän tuosta muun Euroopan tilanteesta. Mä en tuohon Saksaan enää palaa. Ja mä oon tosiaan ollut SKP:ssä mukana nyt joitakin vuosia, koska 4 tai 5. Jyväskylän Setan toiminnassa mä oon ollut mukana jo yli 10 vuotta kuitenkin. Lähinnä tietysti juhlien ja näiden muodossa. Ja puolueen kautta pääsin sitten tähän Euroopan vasemmiston toimintaan mukaan. Ja samalla tänä vuonna kävin Berliinissä tämmöisen HLPT, Euroopan vasemmiston HLPTQI-työryhmän tapaamisessa. Ja siellä me tosiaan keskusteltiin näissä, no siellä oli Ranskasta, Saksasta ja Kreikasta ihmisiä, ja keskusteltiin seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen asemasta omissa kotimaissamme. Ja nämä transsukupuolisten oikeudet jäi tässäkin keskustelussa aika vähälle, koska niitä sitä edistystä ei ole tapahtunut yksinkertaisesti. Ja Kreikassakin esimerkiksi, mitä tuli puheeksi, niin Syriza oli ensimmäinen puolue, joka siellä on koskaan edes yrittänyt muuttaa sit niitä asioita paremmaksi. Mutta ehkä me tiedetään, mikä tilanne Kreikassa tällä hetkellä on, niin siellä on se koko maan tila on sellainen, että siellä ei ole pystytty keskittymään näihin vähemmistöjen asioihin. Ja osaltaan selittää ortodoksisen kirkon vahva asema, mikä mulle myös kerrottiin siellä. Ja se on konservatiivinen maa sen takia. Ranskassa puolestaan on valtaosin parannettu seksuaalivähemmistöjen asemaa. Ja vuonna 2013 siellä saatiin se tasa-arvoinen avioliittolaki voimaan. Mutta sen jälkeen se hallitus päätti, että ne toimet loppuu siihen seksuaalivähemmistöjen kohdalla. Mutta tässä viimeisen muutaman vuoden aikana on sitten koko oikeisto ja hallitus vähän lämmennyt näiden sukupuolivähemmistöjen asialle. Mutta sielläkin oli ainut muutos, mitä on tähänkään mennessä tullut. On Pariisissa kaupunkikortti, johon voi itse määritellä oman sukupuolensa. Eli sitä voi käyttää henkilökorttina kouluissa, uimahalleissa ja tämmöisissä. Saksasta mä en tosiaan enää puhu. Siellä keskusteltiin siitäkin aika paljon, mutta Thomas kertoi teille jonkun verran tuossa, niin jätetään se. Mutta mä halusin ottaa huomioon myöskin muun Euroopan. Ja nyt yleisesti ottaen nämä transsukupuolisten ihmisoikeuskysymykset on noussut viime vuonna ehkä eniten pinnalle. Ja useassa maassa on säädetty lakeja tämän sukupuoliseen suuntautumiseen koskevaa syrjintää vastaan. Mutta suurin osa näistä maista ei ole sitten tehnyt mitään muuta asiaa eteen. Tomaskin mainitsi Maltan ja Tanskan, jotka on tässä suhteessa poikkeuksia. Siellä on kaikilla ihmisillä on mahdollisuus määritellä itse omalla päätöksellä oma sukupuolensa. Siinä ei tarvita niitä lääkärien tai psykiatrien, psykologien mitään lausuntoja. Siellä ei ketään pakoteta mihinkään leikkauksiin. Ei tarvitse erota, niin kuin Suomessa. Eikä tarvitse sitä sterilisaatiota. Ja mä hieman tutkin tämmöistä ILGAN, eli koko maailmanlaajuisen seksuaalivähemmistöjen oikeuksia ajavan järjestön sivuja. Ja siellä ne maat, joissa tätä sterilisaatiota ei tarvita, on vielä vähemmistössä. Tietysti on otettava huomioon sekin, että joissakin maissa ihmisoikeudet ei välttämättä ole yleisestikään sillä tasolla, että ne olisi keskittynyt vähemmistöihin. Ja niitä on tietysti erityisesti nämä entiset Neuvostoliiton maat muutamalla poikkeuksella. Ja tosiaan siellä ILGAN sivuilla oli verrattu 49 maata Euroopassa ja niiden lakeja nimenomaan. Mä halusin nostaa muutaman luvun
tuossa esille. Ja sieltä listasta löytyi vain 13 maata, joissa näihin viharikoksiin ei lasketa sukupuolisen suuntautumisen vuoksi tapahtunutta rikosta. Ja 11 maata, jossa vihapuheeksi ei lasketa sitä, jos se kohdistuu sukupuoliseen suuntautumiseen. Niitä maita, joissa hormonihoito tai lääkehoito ei ole pakollista, on vain 12. Ja kirurgiset toimenpiteet ei ole pakollisia 18. Sama on, eli pakolta eroamaan puolisosta 18 maassa. Mutta kaikki nämä on vähennisessä nimenomaan. 17kin tosiaalinen, että ei sterilisaatiota vaadita. Suomi ei valitettavasti ole siinä vielä mukana. Tietysti voi muistaa sen, että ne on vain lakeja, että se asia siellä voi yleisesti olla hyväksyttävämpää, tai siellä voi olla vähän vapaampi tunnelma, mutta sitten on tietysti niitäkin, joissa se on toisinpäin. Ja se tilanne on huonompi, mitä ne lait antaa ymmärtää. Mutta mä oon ainakin iloinen siitä, että tämä koko asia on pinnalla. Se on saanut koko maailmassa itse julkisuutta huomattavasti enemmän sen kahden viime vuoden aikana kuin mitä on varmaan ikinä ennen. Ja sen takia mä toivon, että me saadaan muutettua asioita. Nyt, kun ihmiset oppii enemmän, koska ne kuulee paljon enemmän, niin samalla ne ennakkoluulot häviää. Ja toivon, että me saadaan tuohon Euroopan vasemmiston ryhmäänkin saataisiin muutama ihminen, joka ei olisi, on lähinnä homomiehiä, kaksi naista Suomesta, transihmisiä ei lainkaan. Se olisi mukava lisää minne. Mutta tosiaan se oppiminen antaa mahdollisuutta muuttaa asioita. Mä jätän oman osioni tähän. Ja jos teillä on mitään kysyttävää Euroopasta tai Saksaan liittyen, tässä vaiheessa voi muutaman kysymyksenkin ottaa, jos haluaa. No niin.